kauppakassivideota tässä taas ajattelin tehdä. Tai no, reppuvideota, kun oli taas toi reppu mukana, kun kävin tuolla Minimanissa. Ja sieltä tuli sitten vähän sen jotain ostettua. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Siinä on tämmönen Valion laktoositon vaniljaviili, missä on tummaa suklaata ja karpalomysliä. Tää on tosi hyvää. Tämä on aika kallista, mutta nyt oli alennuksessa päiväksen takia niin tuli ostettua. Sitten juustoportin leipäjuustoa. Tääkin oli alennuksessa. Ja sitten pekonia. Sitten toi tämmöstä Ingmannin uuniomena. Ihana jogurtti. Tämmönen iso paketti oli euron vaan. Tää on varmaan kyllä tosi hyvää. Sitten vähän Dr. Pepperiä ja sitten oli kerran vaan tämmöstä. Kananpojan paistetut sisäfileet. On näitä vaikka kuinka monta kertaa kattonut tuolla kaupassa. Että onkohan nämä mistään kotoisinkaan, mutta en ole sitten viittinyt ostaa, kun on ollut niin kalliita. Mutta nyt kun oli sitten puoleen hintaan, niin ajattelin, että jos vaikka johonkin tortilloihin kokeilis. Jees. Ei se repun pohja. Ei kun olihan siellä vielä. Menisin ihan unohtaa. 2 ruokakermaa, kun nekin oli yllättäen tarjouksessa. On tämmönen tarjousten perässä juoksija. Joo. Semmosta. Oli taas aika kauhea ilma tuolla pihalla. Tuuli ja satolunta. Koko ajan vasten naamaa, mutta kun sinne menty, niin eipä siinä sitten voinut alkaa takaisinkaan kääntyä. No mutta hyvät keskiviikot sinne kaikille teille.